täällä Iittalassa toisessa finaalissa lähes 40 minuuttia. Mä uskon, että Jukal on tänään alarit päällä ja valmis tekee jälleen paljon töitä. Joten, ja nyt pallossa oleva Milojevic, joten kyllä tässä on nähty pudotuspelejä. Ja nyt on myöskin Petri Grönholm, joka tuonne viime finaaliin joutui jättämään väliin, niin tullut pelaamaan ensimmäistä vaihtoa. Ja nyt myöskin tuolle Laineelle saa pelata, kun puolen kentän ylipallo on tullut. Milojevic löytää päädystä Hurmeen. Hurme tarjoaa keskelle ja Ahonen kuittaa. Vielä Leijona futsali 1-0 johtoon. Upeasti pelattu kuvio sieltä päädyn kautta. Nyt vähän kampuksen Dynamo uinuu. Ja Tatu Ahonen, 7. maali, 4 syöttöä tällä Ilves-taustaiselle pelaajalle. Ja täällä tietysti Iittala räjähtää. Rumpu pärisee. Milojevic hienosti pelaa sinne päätyy siinä. Ehkä Mikko Kyttölä puolustaa vähän turhan keskeltä. Hurme keskelee Korsuno. On puolestaan sitten myöhässä. Kampuksen Dynamo usein tekee tämän tyylisiä maaleja. Joo, en tiedä, siitä taas Leijonelle jotain pientä kommunikaatiot olla, että kyllä niin vapaasti pääsi Korsuno vetää tuosta ihan keskisektorista. Jälleen tulee sinne taakse, nyt Hosio pommittaa ja sinne menee! Mika Hosio iskee lukemat yhteen. Jukka Kyttelä tekemässä myöskin hyvää duunia siellä maalin edustalla. Hänen ei taida pallo ottaa osumaan, vaan se Hosion pallo on liiga vaikea Laineelle. Ja lukemat 1-1. Peli saa jälleen uutta luonnetta. Ja jyväskyläläiset tänne saapuneet kannattajat siitä vappuviettoa vähän isommalle volyymille. Tässä tämä tilanne. Hosi ottaa tarpeeksi taakse. Ja sinne pomppii. Vähän menee Laineellekin nyt helpommin, mitä tässä on finaalisarjassa mennyt. Ja Jukka Kytelän reaktiosta näkee, että Mikko Kytelä käy sitä psyykkistä peliä. Harrastaa tuota samaa, mitä Leijona futsalin pelaajat. Riston jälkeen tuuletus, Hurme tulee siihen väliin, laukaus jää kuitenkin valinaiseksi. Milojevic, hyvä peli Grönholmille ja sieltä tulee sitten pommi. Grönholm tekee juuri sitä työtä, miksi hän tuolla on. On Dusa Milojevicin kanssa muodostanut tällä kaudella erittäin toimivan akselin ja nyt se toimii erinomaisesti. Milojevic löytää sen raon, pelaa Grönholmille, joka voittaa 2 Dynamon pelaajaa vastaan. Tuo 2 kamppailun pudottaa takaisin ja kyllä on myöskin laadukas tämän herran laukaus. Ja Leijona Futsal 2-1 johtoon. Lähtee Mikko Kytölä vähän huonosta purusta, olisi pitänyt saada toimitettua pidemmälle tuolta. Ja tuossa on se pari valjakko akseli, mikä on tänä vuonna tehnyt tuhoa monessa ottelussa. Nyt Milojevic syöttää pallon, juoksee perään ja Grönholmin tiputuksista. Ja nyt ei Savolainen nähnyt tuota vetoa kyllä yhtään, että se oli niin maskissa. Sitten ei enää riitä Jukka Kytölän eväät ohitukseen. Kytölä lähtee itse kokeilemaan syöttää ja Hosio pistää takatolpalta pallon sisään. Siinä Nyström unohtaa miehensä ja Miika Hosio tulee sieltä kuin puskista. Pistää pallon tolpan kautta sisään ja 2-2 lukemat. Mitähän tuossa minuutti, puoli minuuttia, 10 sekuntia sitten mahdettiin tästä herrasta puhua. Tekeminen näkyy siinä, että halu ja nälkä kasvaa ja nyt tulee sitten sitä ruokaa ja palkintoa. Vähän Leijona nukkuu siinä, niin kuin nähdään. Jukka Kytelä, aivan upea syöttö ja palloverkkoon. Joo, kyllä se Jussi Nyström jättää Osio liian vapaaksi tonne ja kyllä tuo paine oli valtava koko aika. Tai ollut tässä pidemmän aikaa tässä toisella jaksolla tuo Leijonien maalilla ja erikoistilanteiden kautta ja edelleen. Maybe this channel will open. Jukka, this is first target. Yes. This is no target. This first target. And after this, if you don't have this second option, okay? Maankin siis siellä Miika Hosio. Joten siellä käytiin läpi, että kuka odottaa. Ja nyt ei tietysti kuvasta näkyy, että kuka on se first target. Sen verran voi sanoa myöskin, että Jari Hakala Leijonan penkillä ei mitään taktisia ohjeita. Siellä tiedetään, miten tämä tilanne pitää puolustaa ja miten kadua vastaan pitää pelata.
Sinne tulee maalille ja Hosio! Hosio ampuu! Hosio ampuu 3-2 lukemat! Ja Vasko Vujovic siellä tuulettaa penkillä. Miika Hosio tekee 13 maalin. Hattutemppu tänään. Ja on kyllä ollut tämän ottelun hahmo. Siinä vähän käy tuurikin Kampuksen Dynamolla, että tuo syöttö tulee sitten lopulta perille. Mutta niin se vaan tulee ja Miika Hosio tekee 3. maalinsa. Jälleen erikoistilanne. Jälleen erikoistilanteesta ja siinä Hurme puolustaa huonosti Hosiota. Siellä pientä törmäilyä keskellä on ja sitä kautta Hurme vähän myöhässä. Kyllä joo, kahden pelaajan törmäili itse asiassa pahasti siinä keskellä. Ehkä se vähän hämmes, mutta oli ihan Hurme tosiaan väärällä puolella puolustamassa tilanne. Paljon se on tällä kaudella joutunut tai päässyt tätä harjoittelemaan, sen verran vahva se on ollut koko runkosarjan. Ja ehkä se nyt sitten tässä kauden lopussa on valttikortti, joka on vedetty. Milojevic hakee sitä vasenta jalkaa, Hurme katsoo, onko siellä kulmassa tilaa. Sitten tulee kaukaa laukaus ja sinne menee! Se on Nyström, joka räjäyttää tämän Iittalan hallin pienten pomppujen kautta. Leijona Futsal tulee 3-3, kun reipas 2 minuuttia vielä jäljellä. Nyt on vähän tuuriakin Leijona Futsalilla, mutta se sitä tarvitsee. Ja Nyström ottaa siellä neonpaita pois. Jälleen peli 0-0, niin sanotusti Hurme Kytölästä se ottaa pomppun ja Nyström päättää ampua suorilta. Ottaako kimmoketta? No ei se taida siinä matkalla ottaa. Se on vaan vaikea mäyräkoira otettavaksi haltuun. Luulisi, että vappuna se on vähän helpompaa, mutta ei ole. Tai ihan täältä mihinkään lähdetä ennen kuin pokaali on nostettu tai ratkaisu siirretty. Kaudu ykkösnyrkki pelaa ja Kalliokoski myös kentällä ja Rautiainen. Varmasti kuormitetaan. Ehkä pieni happi tuo Korsunov ja Hosio ja taas uudestaan kentällä. Jukka Kytölä ei todennäköisesti tule vaihdossa käymään, niin kuin ei myöskään Milojevic. Sitten Mikko Kytölä ottaa Tahoselta pallon ja ampuu kärkkärillä Laineen putkista sisään. Ja jälleen menee Dynamo johtoon. Se on kuin salama kirkkaalta taivalta, jos kulunutta fraasia saa tässä käyttää. Siinä tulee Leijona Futsalille raskaamman puolen puolustusvirhe. Ja Mikko Kytölä tällä kertaa osuu ja onnistuu. Ahosella ei mitään hätää. Mies menettää pallon todella vaarallisella alueella. Ja kapteeni käskee ja pallo verkkoon. Joo, Leijona on pelannut todella riskitöntä peliä tämän ottelun ja putsannut noin pallon. Oli Juppi Savolaisetkin ihan kohtuullinen pelastus tuohon taas. Savolainen ottanut nyt sitten niitä torjuntoja ja vielä on vajaa 10 sekuntia. Milojevic pyrkii vasurilla ampua palloa sisään, ei onnistu. Ja Kampuksen Dynamo, se on Suomen mestari. Se on Suomen mestari vuosimallia 2018. Juhlat ovat valmiita alkamaan ja sinne tänne saapuneiden fanien eteen Dynamon pelaajat menevät juhlimaan 5. kerta toden sanoo. Ja Korsunov käy näiden kuvien ulkopuolella fiksuna kättelemässä. Kyllä Leijonan pelaajat tietää, että mitä on hävittää nämä finaalit. Vasko Vujovic tuli peräsimeen. Nosti koko joukkueen profiilitason. Ja nyt myöskin Korpela saapuu sieltä katsomosta sitten juhlimaan. Ja tanssi on valmiita sen enempää. Joo, kyllä tämä futsalperhe on aika intohimosta ja toisiin kunnioittavaa. Tässä kuitenkin tahko, tämä samat jätkät tahkoa edestakas. Jukka-Pekka Jyrämä siellä saa hopeisen mitalinsa hänen kautensa. Ja futsalura päättyy tähän ja sen tietää myöskin Leijona Futsalin yleisö. Joo, kyllä tässä ainakin Jyrämö ja varmaan pientä huhuttaa Henri Ojala myös, että tässä olisi ollut futsalura ainakin tällä tasolla, olisi taas taputeltu, että hattu päästä näille konkareille ja pitkä linja Leijona pelaajille. Ojalallakin 12 kausi, se on seurassa J.P. Jyrämöllä 14 kausi ollut mukana alusta asti. Pientä ääniongelmaa meillä siellä alhaalla ilmeisesti on ja odotellaan, että saadaan nuo ongelmat ratkottua. Kampuksen Dynamo, Suomen mestari ja Leijona Futsalin hatun nosti myöskin Queenie We Are The Championsista, joka alkaa soimaan, vaikka vieraskentällä mestaruus tuleekin. Joo. Rautiainen tänään
ei ihan niin isossa roolissa kuin me kuvittelimme. Kalliokoski puolestaan tänään oli sitten isommassa roolissa, mitä me kuvittelimme. Teki pyyteen tätä tärkeää työtä. Joo, kyllä tästä mestaruus ja kolme maalia. Ihan mahtavat fiilikset, varsinkin toka jakso. Tässä nousee Mikko Kytölän käsillä Futsal Liigan himoittu palkinto. Suomen mestari on kampuksen Dynamo. Paineet purkautuvat. Jos Jyväskylässä mentiin ne vähän asioiden edelle lauantaina, niin tänään joukkue otti kyllä. Otti itseään niskasta kiinni, tuli takaa tämän miehen maaleilla ja kuittasi mestaruuden Jyväskylään.